No mutta hei, Folke, tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos, kiitos. Folke, kerro jotain itsestäsi. No, mä olen Folke Rönnqvist ja mä tulen från Umeåsta, Sveriges. Hej då. Mä olen 34 år, 43 vuosi. Jag olen ammatti diskodanslärare, eli diskotanssiläkäri. Tarkoitas varmaan, että diskotanssiopettaja. Ah, check. Mutta mä olen rankkaopettaja. Aha. Jos jää läksyt tekemättä, tulee jälkkäriä. Koska tämä diskotanss on mulle tämmönen livsstil, elämäntappaja. No, mutta mikä siinä diskotanssissa niin viehättää? Nu känns det, nyt multa tuntuu. Joo. Että kun on tämä diskodans, niin siinä tilassa, på dansgolvet, siinä... Enni tanssilattialla. Check. Niin siinä jotenkin ihmiset kommer tillsammans. Ihmiset tulevat yhdynnässä danslattialle. Kukaan ei jää yksin ulkopuolelle, kaikki on tervetuloa. Ja jokainen meistä on korvaton. Et niin, korvaamaton. Korvamato, check. Yes. Men... Nu känns det, joo. Nyt... Multa tuntuu, että tässä oli ihan hyvä aasiansilta siihen, että voidaan tehdä vähän diskodans. Joten hymy suusta korvaan, nöyrin rantein, följ mig, seurata mua, katilappu, musiik. Folke, oota hetki, mä en osaa sun koreografiaa, Folke. Folke, mä en osaa tätä koreografiaa. Peli piip, peli piip. Nyt mä vihellän pillin poikki. Christian, nyt sä kuuntelu. Okei. Okay. Mun mummi bruukasi sanoja. Mitä tahansa sä et osata, sitä voit opettaa. Oh, 5, 6, 7. You can tell by the way I use my walk. I perform as me. No time to talk. Music loud, women walk. I've been kicked around since I was born. It's alright, it's okay. You might look the other way. We can try to understand. The new young times at that time. Folke Rönnqvist! Huominen! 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 Älä tuu huomenna!